Meille tuli nyt iso muutos arkeen, kun molemmat lapset meni päiväkotiin. Eli meillä jo toi vanhempi 5-vuotias aloitti noin 2,5-vuotiaana päiväkodin. Ja se meni niin kuin ihan älyttömän hyvin, ettei ollut mitään ongelmia. Ja nyt sitten, kun tämä meidän nuorempi, joka on nyt vähän alle 2-vuotias, meni päiväkotiin, niin siellä on tullut joka kerta, kun viedään hänet, niin itku. Ja sitten itku on jatkunut siihen asti, että lähdetään. Niin käydään tällä videolla vähän läpi, että miten tämä päiväkodin aloitus on mennyt meillä ja mitä oppeja ja mitä ollaan tehty, että siitä olisi ehkä pikkusen helpompaa. Käydään nyt ensin läpi toi vanhemman lapsen päiväkodin aloitus, kun se meni niin helposti. Eli tosiaan meillä oli lapsi 2,5-vuotias. Me oltiin silleen suht onnekkaita, että saatiin pitää lapsi 2,5-vuotiaaksi asti ensinnäkin kotona. Että todellakin tiedostetaan, että kaikilla ei ole sitä mahdollisuutta ja siellä päiväkodissa näkyy jopa niitä 9 kuukauden ikäisiä suunnilleen, ketä on aloittanut päiväkodin ja se ainakin meidän mielestä tuntuu hyvin aikaiselta vaiheelta. Et me ollaan nyt molempien lapsien kanssa oltu tosi onnekkaita siitä, että saadaan ne noin 2 vuoden iässä sitten vasta päiväkotiin. Mutta tosiaan toinen lapsi aloitti sitten 2,5-vuotiaana päiväkodin ja siinä ei ollut mitään ongelmia. Meillä oli se pari tutustumispäivää siellä päiväkodissa. Mutta sielläkin sitten lapsi oli ihan silleen niin kuin itsenäisesti meni leikkiin muiden kanssa ja itse sai olla siellä jossain tyylin nurkassivussa. Eikä sitten tämä lapsi oikein tullut edes ottaa mitään kontaktia, että oli niin innoissaan siitä, että pääsi sinne päiväkotiin leikkiin muiden kanssa. Ja sitten tietenkin tähän perusteella aika lailla oletettiin, että sitten tämä toinenkin lapsi tulee todennäköisesti ole aika helppo, mutta toisin kävi. Ja tässä just se muistutus, että lapset on erilaisia. Jokainen lapsi, joka menee sinne päiväkotiin, niin voi ottaa se hyvinkin eri tavalla. No, nuorempi sitten täyttää ensi kuussa ton 2 vuotta. Ja meillä on nyt mennyt silleen, oikeastaan ainoa suuri ero tämän nuoremman kanssa on ollut se, että mä oon myös isänä ollut sitten sen 0,5 vuotta hänen kanssaan kotona vanhempainvapaalla, kun sitten vanhemman tyttären kanssa äiti oli sitten vaan sen 2,5 vuotta vanhempainvapailla ja opintovapailla siinä sitten putkeen. Mutta tässä nuoremmassa nyt huomaa selkeästi sen, että se ero vanhemmista on todella paljon vaikeampi hyväksyä, just kun se tulee sitten itkuna. Ja nyt on alkanut just silleen, tulee vaikka kun lähtee jo kotota ja sanoo, että nyt mennään päiväkotiin, niin sitten alkaa siellä ja vähän tulee niin kuin ensimmäisiä itkuja. Ja vähän silleen niin kuin ainakin itselle hankala miettiä, että mikä siitä sitten niin kuin voisi tehdä kivemman mennä sinne päiväkotiin, koska tälläkin hetkellä se on silleen, että vaikka alkaa itkeä siellä päiväkodissa, niin sitten kuitenkin siinä niin kuin ehkä hetken on siellä aikuisen sylissä päiväkodissa, mutta sitten se helpottaa ja sitten niin kuin alkaa siellä leikkiä. Tietenkin sieltä on kuulunut vähän sitten, no ei palautetta, mutta saanut tietää, että sitten esimerkiksi tietyt siirtymätilanteet voi olla sellaisia, että sitten tulee taas äiti ja isä mieleen. Mutta sitten sanottiin myös, kun me tehtiin tällainen valokuva-albumi sinne lapselle mukaan päiväkotiin, että se rauhoittaa häntä, kun hän saa sieltä katsoa niin kuin tuttuja naamoja ja käydään niitä valokuvia läpi. Mutta sitten ne kanssa sanoi, että se yleensä ei lapsilla toimi, että sitten se vaan niin kuin tuo enemmän ne tunteet pintaan ja ei rauhoita ollenkaan, vaan sitten niin kuin muistuu mieleen, että ketä sieltä oikeasti niin kuin puuttuu siitä päiväkotiarjesta, niin sitten tulee vaan pahempi mieli. Mutta meidän lapsella se on toiminut hyvin, eli jos teillä on samanlaista tilannetta, niin se voi olla yksi hyvä vaihtoehto. Sitten meillä on ehkä pikkusen erilainen tilanne sitten isän eli mun ja äidin välillä, että tuolla puolisolla on ehkä enemmän silleen, että sitten kun lapsi jää sinne itkemään, ja niin sitten ajattelee, että itkeeköhän se siellä sitten koko päivän. Ja sitten itsellä on silleen ehkä enemmän, että vie sinne päiväkotiin ja sitten se itkee siellä ja sitten niinku periaatteessa ajattelee itse, että okei, kyllä se siellä varmasti kohta lopettaa, että sitten niinku ei edes ajattele asiaa sen enempää. Ja sitten itselle on tullut ehkä jopa semmoinen fiilis, että kun se lapsi jää sinne periaatteessa itkemään, on tosi surullinen, niin itsestä tuntuu siltä, että okei, ne vanhemmat on vaan niin tärkeitä tälle pienelle lapselle, että se haluaa tälleen surun kautta ilmasta tunteitaan. Niin musta se on ihan niin kuin positiivinen tunne enemmänkin se, että hyljätään sinne päiväkotiin ja sitten se on surullinen sen takia. Mutta se on ihan semmoinen jännäkin ajatus. Että ei sehän tarvitse se itku tarkoittaa jotain negatiivista. Mutta tämä on tosiaan vaan semmoinen oma ajatus, että ei varmastikaan ole mikään yleistys, että kaikilla, vaikka miehillä olisi tällainen tunne. Ihan sanoisin, että yhtä hyvin voi olla sitten sillä äidilläkin samanlaisia tunteita, että
Että onhan se periaatteessa surullista, mutta niin kuin, tavallaan niin kuin sydäntä lämmittää, kun kuitenkin välittää niin paljon omista vanhemmista ja haluaisi olla niiden kanssa. Ja nyt tosiaan tämä on meille sitten ihan periaatteessa uusi. No kyllä me hetken aikaa kerättiin tuossa lasten välissä olla niin kuin töissä myös, kun lapsi oli päiväkodissa. Mutta se oli semmoinen ehkä alle vuoden pätkä, että kun meillä on tosiaan 3,5 vuotta lapsilla ikäeroa, niin 2,5-vuotiaana kun meni päiväkotiin, niin sitten siinä oli noin vuosi väliä päiväkodissa tällä isommalla lapsella ennen kuin sitten tämä nuorempi syntyi. Ja meillä tosiaan nyt helpottui tämä kuvio sitten, kun hommattiin tuo toinen auto tuossa keväällä. Siitä löytyy kanavalta myös video, jos haluaa sen katsoa. Eli ostettiin toinen samanlainen auto, mikä meillä aikaisemminkin oli, eli Skoda Superbi. Vähän uudempana ja pienemmillä kilometreillä, että vähän niin kuin semmoinen ykkösauto. Ja sitten vanha jäi kakkosautoksi, jolla mä sitten enemmän kuljen töihin. Mutta meillä on tosiaan tehty silleen, että tämä uudempi, siinä on noi lasten turvaistuimet ja sillä kuljetetaan päiväkotiin. Ja meillä on työpaikkojen välillä noin 2 kilometriä väliä, että se kumpi vie aamulla, niin jos vaihtuu se hakuvuoro sitten päivän kesken, niin sitten se toinen käy vaihtaa ne autot sitten toisen työpaikan pihassa. Että silleen menee nämä meidän lasten vienti- ja hakukuviot aika sujuvasti. Mutta sinänsä kyllä niin kuin todella iso muutos silleen, että nytten kun on periaatteessa ollut aina arkena vähintään toinen lapsi kotona, niin nyt on sitten molemmat koko päivän siellä päiväkodissa ja molemmat vanhemmat käy töissä. Ja periaatteessa tämä arki tulee sitten olemaan tämmöistä aika pitkään tässä näköpiirissä sitten. Tietenkin meillä on nyt toi hyvä, että vaimo aloitti just sen 80% eli 4-päiväisen työviikon. Ja itsellä on nyt noin kuukausi, että alkaa se 4-päiväinen työviikko, niin sitten meillä toi nuorempi on vain 3 päivää viikossa sitten päiväkodissa. Vanhempi on silleen sitten, että saa olla kotona, mutta hän tykkää niin paljon siitä päiväkodista, että saa myös mennä sinne purkamaan energiaa. Sen kuitenkin huomaa sitten, niin kuin, että sitä energian purkua tarvii tollainen 5-6-vuotias lapsi aika paljon. No mikä fiilis nyt sitten, että tuleeko tämä vielä jatkumaan tämä itkuisuus, niin tosiaan ei nyt ihan helposti voi sanoa, että kuinka pitkään tämä tulee jatkumaan. Mä voin sitten tehdä tästä jonkinlaisen päivityksen jossain vaiheessa sitten, että miten tämä aloitus on mennyt. Et nyt on tosiaan semmoinen 1,5 viikkoa käyty päiväkodissa. Meillä oli tosiaan siinä 2 tutustumispäivää silleen, että eka olin minä ja sitten vaimo kävi tämän nuoremman kanssa 1 tutustumispäivän molemmat. Ja sitten oli ensimmäinen semmoinen vähän niin kuin puolikas päivä. Sitten meillä oli siinä välissä vapaapäivä ja sitten oli vähän niin kuin, no melkein täyspäivä, ehkä sellainen 6-tuntinen päivä, oli sille ekalla viikolla sitten vikapäivä. Et nyt on aika lailla sellaista 6-tuntista päivää ollut 2-3 päivää, mutta sitten ensi viikosta lähtien saattaa olla, että tulee jopa sellaisia 8-9-tuntisia päiviä, niin ihan mielenkiintoista nähdä sitten, että miten sekin vaikuttaa. Mutta tosiaan tällä hetkellä se on just toi eilinenkin vieminen oli semmoinen, että itku tuli kotona ennen vientiä ja sitten vaimo on vienyt ekat 2 päivää ja mä vein nyt sitten keskiviikkona, niin kyllä se vaikeet oli, että siinä vaan sitten ensin pitää lasta sylissä ja hän itkee siinä ja sitten luovuttaa sen sitten päiväkodin aikuiselle ja sitten se jatkaa siinä itkemistä sen aikaa ainakin kun lähtee ja kyllä sieltä sitten tulee se palaute, että on sitten rauhoittunut hyvinkin äkkiä. Siinä tietenkään ei voi sitten ihan tietää, että onko se ollut niin äkkiä vai sanotaanko vaan, että vanhemmille tulee parempi mieli, mutta siellä just kun oli se tutustumispäiväkin, niin kyllä siellä yksi toinen lapsi niin kuin ihan koko päivän itki, että lapset on todella erilaisia. Mutta sitten ehkä vinkkinä myös silleen, että sit jos se lapsi siellä itkee, niin itse sanoisin, että ei kannata siihen sit hirveän pitkäksi aikaa jäädä niin kuin vaan oleskelemaan ja lohduttelemaan sun muuta, että ainakin mitä omasta kokemuksesta voi sanoa, että kun tekee sen silleen, että selkeä rutiini siihen viemiseen, että vie sinne, sitten tyyli antaa halit ja pusut ja sanoo heipat sun muuta, niin sitten siitä tulee semmoinen rutiini, että se lapsikin sitten ymmärtää, että okei, nyt tässä käy tälleen, ja sitten päiväkodin aikuinen sitten jatkaa siitä. Että se on niinku selkeä sille lapselle, ettei sitä venytetä ja sitten niinku
esimerkiksi jos on jättänyt jo sen lapsen ja kuulee itkun, niin sitten menee takaisin, niin se on varmaan ihan vihoviimeinen juttu, mitä voit tehdä siinä tilanteessa, koska sittenhän se lapsi oppii sen, että jos hän itkee siellä, niin sitten voi olla mahdollisuus, että se vanhempi tulee sieltä vielä takaisin lohduttamaan, niin sanoisin, että vaikka se voi niin kuin kirpasta yllättävänkin paljon, niin silti vaan täytyy niin kuin antaa päiväkodin aikuisten hoitaa se homma. He on kuitenkin hyvin kokeneet siinäkin hommassa, että se ei ole mitään uutta, että lapsi jää sinne niin kuin surullisena päiväkotiin. Mutta sitten kysymys sulle, että minkä ikäisen teidän lapset aloitti päiväkodin, jos sulla on lapsia jo? Tai jännittääkö sun lapsen päiväkodin aloittaminen, jos ei ole vielä päiväkodissa? Että olisi ihan kiva kuulla, että millaisia fiiliksiä on molemmilta puolilta. Ja sitten jos se lapsen päiväkodin aloitus ei ole mennyt niin hyvin, niin miten te olette ottanut? Onko se ollut tosi raskasta vai miten? Millaisia fiiliksiä on ollut? Olisi mielenkiintoista kuulla. Mutta tällä videolla ei muuta. Pistetään jotain päivitystä jossain vaiheessa sitten, kun on saatu tämä arki rullaamaan hyvin. Mutta ei muuta kuin pistäkää tykkäys tulemaan, kommentoikaa alas, mitä fiiliksiä, ja tilatkaa kanava, jos haluatte nähdä samankaltaisia videoita ja jatkoa tällekin videolle sitten jossain vaiheessa. Ei muuta kuin pati kiittää ja kuittaa. Ei muuta ensi videoon. Se on morjens.